vie todella suuren osan mun ajastani, hereilläoloajasta, töissä ja sitten vapaa-ajalla. Ihan tosi paljon tykkään siitä. Sellainen, mitä toiset kutsuisi ehkä olut. Näen itseni siinä kuvauksessa tosi hyvin. Kyllä se alas menee. Se on mun vastaus. Mä oon ollut huolissani, onks ollut vähän liian läsnä mun elämässä, mut ei se oikeastaan oo. Tällä mä teen mun elannon. Se ei oo koko mun elämä, mut se on silloin hyvin suuri rooli mun elämässä. Mä rakastan sitä. Mä tuun aina rakastamaan sitä. Mun pyörii elämä aika paljon olon ympärillä, kun on täällä töissä ja sit vapaa-aikanakin viettää kavereenkaan, niin ollut tosiaankin aika paljon läsnä. No suhteeni olueeseen on hyvin lämmin tietysti, että nyt tässä vuosien varrella on niin kuin oppinut älyttömästi lisää oluista ja ehkä oma mielenkiinto on myös kasvanut tosi paljon myös sen juomisen niin kuin ulkopuolelle, että ehkä myös se valmistusprosessi on kiinnostavaa. Mulki on tosi lämmin suhde olueen, että tosiaan työssäni niitä kuvailen aika paljon, mutta sitten vapaa-ajalla myös. Nautin niitä ystävien kanssa tai saunajuloissa tai ruoan kanssa, että tosi hyvä suhde olueen ja on tullut nyt viime aikoina haistettua paljon erilaisia oluita verrattuna, mitä mä nyt 2 vuotta tiesin oluesta, niin on kyllä tosi paljon suhde vielä läheisemmäksi. Mä oon aika perinteinen muikkeli loppujen lopuksi, vaikkei ehkä aina uskois. Mun mielestä olutrendeihin on tullut paljon semmosia tyylejä, jotka ehkä niinku toista itsensä tai ne saattaa jopa niinku häiritä mua jollain tavalla. Niin. Mä ehkä sanoisin, että perinteiset. Mä oon just tämmönen old school West Coast funny, että nää niinku hazy meiningit on yes, mut ne tulee vähän korvista. Ja mua suoraan sanottuna vähän ehkä jännittää, että mitä uudet trendit tuo mukana. No mä valitsen kanssa ne klassikot, kun mä oon kanssa semmonen, että niinku, kun mä tykkään jostain, niin mä pysyn mieluummin siinä turvallisessa, että mä en ota mitään riskejä ja kokeile uusia niin mielellään. No mielellään uutuuden, koska uutuksia on aina kiva maistaa, kiva tutustua uusiin makuihin, mutta totta kai myös klassikot on aina varma valinta, jos on vähän epävarmaa, että miksi tää uutus maistuu, niin helposti päätyy klassikkoon. Mutta mielelläni kyllä maistan uutuuksia ja paljon. No kyllä, totta kai uutuudet aina kiinnostaa, mutta sitten myös sanotaanko, että mä en 2 vuotta sitten olisi tiennyt vielä, mikä on Pliny the Elder, enkä tiedä vieläkään, koska mä en vieläkään päässyt maistaa sitä, mutta kiinnostaa todella paljon. Et siinä on se klassikot myös, kunhan pääsis niihin vielä käsiksi. Klassikot ehdottomasti. Mä itse tykkään juoda aika klassista, niin kuin sanotaan. Mikä nyt on klassinen, mutta siinä mielessä niin kuin näitä laagereita ja peileillä ja tämmöisiä vastaavia, niin mä luokittelen niin kuin itse klassiseksi ehkä enemmän kuin sitten taas tämmöiset, mihin on lisätty vaikka jotakin uusia makuja tai hedelmiä tai vastaavaa, niin tykkään siitä ihan tavallisesta. Ehdottomasti uutuudet. Nautin klassikoista, mutta melkein aina kun menee kauppaan tai ravintolaan ostaa oluita, niin mä valitsen sellaiset, mitä mä en ole maistanut.